jäätelötestiä luvassa. Se on vuorossa Jätti Sour. Tämmönen on testattavana nyt. Tää on sitä sitruunanmakusta jäätelöä. Se on sitruunanmakusta kuorrutetta ja jotain tosta kirpeetä punaista kastiketta tuolla. Niin kyllä tää mun mielestä tää on aika hyvän makusta kieltämättä. Lämpimänä kesäpäivänä kyllä jäätelö maistuu, etenkin kun se on tosta aika raikasta. Mä maksoin tästä 1,65 €, eli kyllä tässä hintakin on ihan kohdallaan. Kyllä mä mielestäni tälle, jos muihin jäätelöihin vertaa, niin melkein 5/5 voisin antaa. Kyllä tämä nyt sen verran hyvää on.